Huomenta. Kostamo Erno ja kilpailunjohtaja täällä Kiteen SM-sprintit kelkkailun parissa. Märät olosuhteet on kyllä luvassa, että on aikamoinen keli sattu meille nyt, et en muista ihan lähihistoriassa tämmöistä keliä olisi, että haastava päivä, mutta yritetään myös järjestäjäporukka ja kisaporukka myös suimettaa tämän päivän. 8 kilometrin pitkä reitti, lauantaina sunnuntaina eri reitit ja junioreille on sitten tähän aamuun niin oma pikkuratta.
vaikea oli tietysti päivään lähtö johtuen kelistä, mutta sitten kun pääsi tuossa ekan kierroksen ajamaan ja siinä alkoi niinku ukkokin lämpeämään ja laitteet toimimaan myös. Ja hieno oli ajaa, todella hieno oli ajaa tänään ja parani päivän mittaan ja sitten sai iltapäivällä yleensä jatkaa semi-pro-luokassa tuossa. Ei kun parani. Oli kyllä itselle tosi mieleinen ja tänään ajo kulki hyvin ja niin, ei mitään valitettavaa. Semmoisilla mietteillä, että pitäisi yrittää pystyä samaan mikä tänään, että samaa semmoista omaa rentoa ajoa. Hyvä. Satui pärjäämäänkin hyvin, että tosi hyvä kisa oli. Rata oli raskas, mutta maaliin päästä. No, ei se nyt tietenkään ikinä helpolla tule, että kyllähän siihen saa tosissaan ajaa, mutta no ehkä tänään oli tykkäsin tuosta radan mutkaisuudesta ja sitten se oli aika hiastua rataa tänään ja sitten pattinen, että huomenna sitten nopeampi rata, niin ehkä saattaa sitten erot olla pienempi.
Kyllä se oli haastavaa ajaa, että sai tarkkaan katsella ajolinjat, mistä ajelee, että löytyi vähänkin tasasta. Oikein hyvät mietteet. Tänään oli tosi raaka reitti, suvipattia ja kelekaiskarit vähän pohjaili, mutta huomenna näyttäisi olevan vähän pehmeämpää, niin kelekkakin saattaisi toimia paremmin, mutta ihan hyvin tuo meni silti tämä päivä. Ehkä enemmän nopeampaa ajoa tykkää itse, että tuo hidas molemmat menee, mutta kyllä se nopeampi on silti parempi. Tämä oli ensimmäinen tänä vuonna. Viime vuonna kävin 2 kissaa ajamassa. No, keli oli aika raskas ja rata oli vähän huonossa kunnossa, mutta kyllähän tässä saa ajettua. Reitti oli kyllä ainakin hyvä, mutta raskas, että oli kyllä ilo ajaa. Tietenkin vähän varjostaa, kun on ollut viikon kippeinä ja piti käydä ykkös- ja kakkoserän värissä vähän oksentamassakin. Mutta kuitenkin saa ajettua 3 ihan hyvää erää, vaikka nyt vähän oli semmonen löysä makaron olo siinä kelekon piellä. No totta kai kun lunta on paljon ja sitten kun se vielä päivän satoo sitä vettä, niin se ei kyllä ainakaan yhtään helpota sitä asiaa, mutta niin kun vaikka se oli haastava, niin se oli hyvä rata. Että siitä kyllä pitää antaa pisteet näille järjestäjille. No kyllä minä veikkaan, että ainakin on mahtava tapa noin ajoa. Että jos se reitti oli hyvä tänään, niin on se sitä varmaan huomennakin. Ja sitten jos se keli on vielä muutama asteen pakkasella sellainen aurinkopaiste, niin eikö sitä parempaa keliä voi ollakaan.